Sanokaa nyt oikeesti, onko se vitun maailmansota 3 tulossa? Everyone will feel it! Saanko kysyä, kenen idea oli laittaa Iranin armeijan Xään, että everyone will feel it, niin fiilata mitä? Teidän kaikki vitun tulevat ydinaseet on tuhottu. Mä en ihan tiedoks vaan halua tuntea yhtään mitään. Herätkää oikeesti, kuka on valmis tappamaan miljoonia jostain vitun maan palasesta. Ihan by the way. Mun mielestä olisi aika leijaa, jos nyt sovittaisi ihan siitä, että pidetään kaikki nyt tässä niin kuin ne on. Mut ei tietenkään, koska Everyone will feel it, Satana! miettikää nyt oikeesti niitä lapsia, ketkä asuu siellä Lähi-idässä. Heille jää traumat tästä eikä sitä oikeesti korvaa mikään muutaman hehtaarin maa, jota saatiin voitettua. Mutta jos maailmansota 3 tulee, niin Iranin on parempi olla päivittämättä someen. See? Everyone feels it now! No niinhän se olisi, mutta ei siitä nyt tarvitse sanoa. Niin mitäs te päättäjät sanoisitte siitä, että aloitettais rauhan aika? No eipä tässä muuta tällä kertaa ja Iranille terkkuja. The Finland will not feel it. Kiitos.